No niin, nyt pitäisi toimia. Kyllä. Minä vilkaisen nämä kallot on nyt varmasti oikein. Räjähykset, kevyet objektit, lisää räjähyksiä, rikkinäinen hood. Siinähän ne olikin. Et tässä niinku, jos tapaat meleillä, niin kannattaa olla aika varovan. Mhm. Pam. Tää oli parhaasta päästä sellaisia modityylisiä taistelumuotoja, mitä keksittiin ilman mikä vaati modeja. Slayer. Mhm. Mulle ku... Ja miten sitä vaikka asettaa? Niin tää... Eihän me niistä siunnapäistä voi tietää. No, mulla ei oo mappaa tuota karttaa ole. Joo, kummaltakin puuttuu aina jotain. Vittu räjä heitä. Kelpaa. Hei, toinen asia on sama, mutta toinen on paljon huonompi. Niin, paikalla. Häh? Ole paikallasi. Okei, okay, mitä tapahtuu? Säädän yhden napin. Okei, okay, okei. Onnistuu. Ah, no niin, nyt. N yhteen nyt. Onpas taas totuuttelemista tämän pelin ohjauksen. Ui saatana sinko, se olikin sit siinä. Mie kuoli kans. Sieltä poti. No ei nähdä nyt se vittu tuolta matkaltakin räjäyttää. Ai sinullakin oli sinko. Ei ole. Sinulla on nyt sinko. Mistä se sen... sieltä potittasin, siellä saat spekteetin. No hitto. No taas puuttuu tuo vitu paska. No se on mennyt sinko. Mie en koskaan nähnyt sinua missä. Olet sees vai takkaan? Tää toiselle puolelle. Räjäytin sinun takalta ne pas. Sen mie kyllä näet, että osuit siihen. Mie nähnyt yhtään, mistä suunnasta sinä ammuit. En nähnyt sinua taaska. Se vähän niinku tarkoituskin. Ei nyt ei tuu kyllä sellasia kamoa, että pystyy tekemään mitään tolle snipuulla. Hedu! Keskeltä ilmaa. Ei vittu miten hieno. Tuosta ei nyt taltioida. Helvetti miten siisti. Hyvä kato tuolla päin sijoit ja... Ei sinua enää yhtä. No joskus ne... Joskus ne loppuu ne panokset. Vittu, taas sillä oli sinko. Erkele, sait kiinni. Niin käy, kun kämpii samassa nurkassa koko peliin. Helppa. Hyvä, molemmat kuolet. Helppaa. Taas tulos inko. Come on! Mistä sä tiedät? No minä näin sinut taas spectatorille. Mutta et se voi spectatorilla, me kuoltiin just samaan aikaan. Mie kuolin vaan 10 sekuntia myöhemmin, me lensi koko ajan.
Ai hitto, no se. Vittu. Nyt minä en nähnyt sinua enää tuon yhden jälkeen. Mielensi ihan hitoa kauas ilmaalensi suoraan rotko. Me vaan musut ilmasta. Ai, se kuolit kans. Joo, me olen niin korkealla ilmassa, että ei ollut mitään jakoa enää. Ei vittu, en kuollu ihan. Ei, miksi mies on pelkkää? Mies saa pelkkää paskaa. Mulla on mitään, mitä me voisi olla tehdä näillä kamoilla. Mihin se meni? Ai, mies saa tapettua sen kuitenkin. Ilsa pähä kentästä. Missä muuten vaihdettiin se granaatti? Vasemmalle ja oikealle nuoli. Niin aloituksessa. Ei, kun siis se ei tässä ole aloituksessa vaihetti vain näin, ettei se vaihtuu riippuu mapista. Hetkinen. Ai niin, kun mulla on vaan nolla nyt. Ui saat. Killing spree. Mulla on aseet, siis mie saan plasmapistolia, plasmarifliä, siellä vät single. Jees. Mistähän me muuten vaihdetaan? Tai tuolta. Hyvä. Tuossa on niin paljon panoa, että ne voi tehdä yhtään mitään. Jot oot voittanut, onneksi mie pääsen yrittämään. No ei lähde. Ei oikeastaan. Hei, molemmat samaa. Tää on vähän tällainen tärä jäähysmuoto. Tää on oikeastaan aika kiva. Tässä on jotain niinku mielenkiintoa. On tää minun mielestä ihan jees. Ongelma on se, että tuo plasmasinko on kyllä vähän, että se melkein pitäisi kieltää. Kun siis se tappaa yhdestä, koska se heittää sut aina kentällä tulos. Ja siinä on käytännössä loputtomat panokset. Au. Hei, perinteinen tappo kerrankin. Niin kyllä näin, että sinä onnistuit laskeutumaan sinne. No nyt tulee paskaa paketti. Nyt se koetettaa, se onkin kumma. Ja näin se on. Oho! Miten se räjähti noin isosti? Ne räjähtää isosti. Ei se hirmu kaukas just oikeesti ollut, se oli suoraan suolaa puolella. Perkele, mistä sinä oot? Ai, mies sai sinut tapoa. Joo joo, mä olin korkealle ilmassa, niin mä onnistuin heittää sut suoraan alas naatin. Sieltä ihan hittoa korkealle. Hitleri ainakin sait. Joo, mä en sanonut mitään, mä oon nyrkkimiehenä. Vittu, meikin lensi. Oikein. Ha! Miks tosta saa muuten toinen tapo, jos... Tässä on suu ja sai. Mie osuu sinun pistolli yhä kerran. Mikä vitus päiväni tää on? Mies päivänä nää raketin ilmas naamaa ees. Mist sä tiesit, mie mies päivänä, kun sä ammut sen ennen kuin... Sen niinku pystyt... No kun sä päivänä, että mun nenä eteen kirjaimellisesti. Kuolit se. Joo. Helvetti hyvä. Ui vittu, et se ei ollutkaan siinä. Mä olin ihan varma, että se nyt siinä. Tapoit se itses. Ei. Se olisi ollut koomista. Oh, oh. Ei, nyt täytyy sanoa, että tuli puskista toi sniperi.
Ei! Kaksi paskinta mahdollista asetta. No ei se sniperi vastaan niin paha ole, kun tuota se vaatii aika tietyt tilanteet ohjaamella lossuun. Jolla ei oo vaan saatana tähtäintä näissä. Kuolitko? Vaikea sanoa. Ei. Ei jumalauta näin aseette kanssa. Osuit mies junnaattiin ilmasta. Mie en heittänyt yhtään frankiin. Ne osui. Pistoolilla. Mistä te tiesit, missä me olin? Se on ase. Ei vittu, me tipui. Se on aseen pää näkyy. Seinästä. Hitto. Mä olin varma, että me kärkäsi sinne nurka taas. Mitä kun näki se? Siis se ei ollut kunnolla. Mie en nähnyt se ukkoa. Mie vaan näin semmosen mustan liikkuva pökäleesi. Minä arvelin, että olet varmaan siinä. Vittu osui. Stukki naamaa kiinni. Minä olen tyytyväinen. Sinulla oli niin paljon parempi ase, ettei harmita yhtä. Hyvä, kerkesin nähdä, missä päivänä sitten. Ui saatana! Mihin se hävisi? Mihin? Tulet äsken minua alla ja... Mihin vittu se hävisi? Missä ei ties, että minä olen siinä? Se oli random naatti. Mikä vituspäiväni toi nyt oli? Suoraan sun nenä eteen. Hei, kohta on merimakkara. Sitä se on. Kunno kyrs. Näin. Vitu sniperi. Ei, terve! Ha! Naatti oli täydellinen. Mä olin sellaisessa kohdassa, se blokkas mut jummi. Harmittaa, koska mulla oli hito hyvä kakkososekki. Paasko silloin sniperi? Ei jumalauta. Äsken mulla oli haulikko kakkosena. Vittu! En lähtenyt haastaa sniperiltä Old Rangelta. Ihan liikaa paskaa tuli taivaan. Tässä kun mahtuu 8 naattia mukaan, niin se on mukava. Vittu! Saatana, just kävi katsomaan toiselle puolelle, että oot se siellä, niin jätkää sinne näin. Sinulla ei selvästi toiminut tutka. Ei. Ei toimi nytkään. Vittu sen yksi päivänä sitten. Pakko oli tehdä nää. Siis mietin koko mapin läpi, enkä löytänyt mistä, sit me tuu kurkkasin heitto portaalle, niin siellähän sitä ollaan. Siis mä olen samaa kohtaa kuin ekalla kerran. Ei jumalauta, että mun asette kanssa. Hei, come on, tiikeri. Ai niin jo, tässäkin asiassa, tässä SMGs on aika kova pushback tässä modissa, sen me oli unohtanut. Mm-hmm. Nyt just muistin, kun käytiin tässä, mikä oli ihan hittoa hyvä ase tässä versiossa.
lost the lead. Yes, gain the lead. Aina sillä on johossakin vielä, vittu. Olin, valitettavasti en ole enää. Vittu. Taitte lead. Riittikö? Riitti! Ihan ei noussu. Kuolit siihen. Kuoli. Sulla taas sinko. Tää on vaikea sanoa. Kuolit siihen. Tää on vaikea sanoa. Mie en kuollut silloin aikaisemmin. Mie vaan tipuin sinne alemmas. Mie näin sinut tapois. Joo, minun loppu se sinko. Minä ammuin täydellisestä paikkaa, mutta se jotenkaan se ei vaan ottanut tosta kastaa makea. Oho, millä se voit? Tuplanaatilla. Mikä vituuspäivä niin toi nyt oli? Vittu, sä et stuu kaettu. Ei! Muljahin. Yes. Tuo on ihan paska paikka, missä me olemme päässeet tulta mihinkä. Sä päivänään suoraan sen suolaa puolen jummi. Vituusta tuo tulee. Ei ainakaan sieltä. Okei, käy mitään enää. Ha! Mihin se kuoli? Rotko. Yes. Ne tippuu just alimmalle tasolle. Mä olin se, että huh. Joo, tuli paha, kun mulla on tutka toiminnassa, miten yhtään missä pääsee saatat olla. Ei me tipu. Yes! Rangeri. Huh. Eikö olisiko lainaa juua näissä kuolematauus, kun saattais pannaa toisen naama, että... Ihan liikaa naatteja. Eiks se ookki? Siis tässä muodossa, jos saat plasmapistolle tai plasmaryhlin tai niiliri tai kun sellaisen, niin siitä vaan tee sillä mitään. Se on niinku... Se on käytännössä pyöreä nolladamake. Ui saatana, että tuli tähän ennettä kuo.
Just onneksi haluaisin mennä, kun tuli se naatti, me tiesi, että pääsit karkuun, me menin se enää vasta kyykky, että meni enää helvettiin sitten. Ei riittänyt rannin. Vittu, silloin vielä kommentti. Nyt se voittaa. Ha! Ei vittu, et se kuollut. Yes. Siis tää spävänit on ihan perseestä, voin sanoa. Ihan helvetin hyvä. Ei, sulla oli liian hyvät asemat, kun meistä pääväsi sinne alapuolella. Mä tiesin, että sulla olisi nipun, niin en halunnut tulla sinne lähelle. Mitä? Mie painoin samaan aikaan. Voin sanoa, että tää oli hienompi shotti, mitä se tiedätkö. Miulla ei ollut meinaan tähtäintä. Vittu kun osuu, tulee vaan saatana. Nää jos samaa nurkkaa ihan istumaan, niin äätä sä muuta kannata. No, jäätiin vasta siihen luokki, kun me tiesin, kun stukkaus kuuluu, niin me kuolee joka tapauksessa. Kuuluu asia. Miten sillä voi olla taas sniperi? Niin oli sillakin. Mm-hmm. Sillä on tupla. Nyt on paha, sulla on taas snippu. Perkele sehän lää. Tappoko? Tuo oli ihan random naatti. Mehti se sieltä alhaalta silleen, että se kun peräännyt, me kimmotin se ostaa sieltä jääkatosta sille, me ei tehnyt yhtään mihin se tippuu. Eeppinen loppu. Sä oot ihan liikaa sniperit tossa lopussa. Ihan koko ajan. Niin, sait siekin. Sulla oli niitä ihan yhtä paljon. Sulla oli plasma sinkoakin koko ajan. Sinko ei lasketa snipu. Slayer. Plasma sinko on tuossa muodossa aivan liian rikkinäinen. Jää vittuuspamit tää nyt tolle. Kiitos tästä. Kerän myös nähdä sinun suora shottilinja. Perinteisesti Overseld on kielletty. No, en minä edes muista, mistä saa. Tai tuolla.
Niin kuin on. En voi uskoa, että me voitin paskemalla tykillä. Mutta kai, kun se kerkesi ampua ennen. Ei minulla ollut, minulla ollut tähtäin. Ei minulla ollut taaskaan. Ei. Siellä ei niin vitu kauan. Näit se mikä Airstalakin mietin. Taas puuttuu jotain. Joo joo, siis joka spävenillä puuttuu jotain, molemmilla. Yleensä se on jotain turhaa, niinku grenade counter tai jotain sellaista, mut sit jos se on tähtäin tai tutka, niin se on aika tärkeetä. Ammo counteri puuttuu joskus, siis se aina puuttuu jotain. Tietenkin se oli sinko sen kerran. Tietenkin. Niin vittu tietenkin. Niin oli siullakin. Niin on mikä tuuri, sen kerran kun jotain on vehkeen. No eihän se voi kuolla. Au, melkein kuoli siihen ruumiiseen, niin unohi se ei. Mistä se ammu? Kukko hävis kun pieru sahaa. Miten se sinne edes pääsi? Se mun oma singoshotti heitti mut tänne ylös. Ei näy kanna sinne asti. Kyllä ne kantona heitti mut hittoille. Ois pitänyt hypätä alas sieltä, kun minä et siellä alattu liittaa sinne, mutta... Oli liian hauska paikka, enkin hän on luopu. Kuole, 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 hyvä. Riitti, miekin kuoli jo. Kuolit sen? Kuolin. No etkä kuolla. Mitä se valehti? Kuolin kuolin. Vittuu, minä ajattelin, että kerkee paeta sen verran. Taas sillä on joku. Muuten toi olisi ollut niin paha, mutta tää on taas tähtäimetön, niin ei tästä hirveästi pääse hyödyntä. Ai ei. Ei jumalauta näitä minun aseita. En minä tuu tää pois, ei minun kannata. No, minä voin tulla sinne, kun kerrot, missä oot. Piilas. Näin, minä voit tulla sinne, jos et kerro, missä sinä oot. Mikä tässä on näissä minun granaatteista? Välillä niinku vaikka heität ylös, niin se jää tuohon metripää. Ei pitäisi, se pitäisi olla suoraan sun movement speedistä kiinni, että jos se... Juokset eteenpäin, heität naatin, se menee kaumus, jos se perään, niin heität naatin, se menee lyhyemmän matkan päin. Vittu. Ei lentä tuli. Tässä aikaa tulee mun inohokin kenttä. Tää on ihan liian snipuparatiisi. Hyvä, kun nurkan taakse vaan kylmän viileästi piilo, kun toinen lentää sieltä. Ei saada nyt siulon se... Onks sul tähtäin? Oh. Se on paha. Siis mie vedin näin pitkää tähtäimettä. No vittuu! Miten sinä voit saada sen ainoa vittu, mikä voi tappaa minut tuolta etäisyyttä? Hehehehe.
Ei oo tässä kentässä ollut aseispäin nyt sivupuolella. Ei jumalauta, onks tossa nipuki? On! Todellakin. Ei osuvi. Ei vittu voi olla taas. Mutta on mul taas ilman tähtäintä. Ei. Miten mie mukaan voitin ilman tähtäintä, kun sulla oli tähtäin? Eikö sinullakaan ollut? Ei. No se selittää kyllä. Ei oo minkäänlaista aimassistiikaa, niin vähän. Mistä vituutta se ampuu? Ai se on siinä! Ihan vieressä. Aha, paskaa paketissa ase. No vähän hittoo hyvä. Ei mulla kyllä ollut mulle plasmarifle ja plasmapistoli. Kohan yritin intimideetta. Jaa, taas silos nipu. Mie jäin jumiin, et mie pystynyt liikkuu vähän aikaa. Kuolen sen takia. Mie pystynyt liikkuu mihinkäs suuntaan. Siis mikään nappi ei vaan toiminut. Ihan oikein, sä oot vitos nipuukoa. Hei. En nähnyt yhtään mistään mut tällä kertaa. Mä oon chillu. Ei sinko. Tuet lentää. Oho! Oma naatti! Isä kuin tänne! Mihin mitä mihin hittoo se menet just tuli kurkkaan, se ei se on metri pääs vieressä haulikko kääs. Se ei sopivasti heitetty siihen. Mie huomasin, että mie itse heitin sulle, että tuolla nyt ihan self-kill käytännössä.
Mihin se mun naatti hävis? Suoraan vasemmalla ilmasi mun naatti heitti se hittoon. Itto, se olet, jos sä olet sen maan värinen, niin mennään nyt sinun. Hitto, nuo sun tryhard väri karratat. Tarkoituksella tää harmata ukkoja. Jepela oranssilla, vaikka se näkyy selkeästi, se on hieno. Sun on vihreän harma, mikä maastoutuu niinku jokaiseen maastoon. Että sille. Kiitos tästä spävnistä. Mihin se nyt spävnistä? Paskaan paikkaan paskolla aseella, sanotaan näin. Eli jossain on ihan vieressä. Ei lähe. Ei ollut mitään, että mulla oli hitto haulikko. Lähepäs nipuun vastaan haulikko. Oho! Ei. Paskat kamato pasko. Hillo läks. Paskat kamat on paskoja. No ehkä sillä loppuu jos puhun. Hauska vaan, mulla oli ihan hito hyvät kamat. Nyt minä ymmärrän, miten se ei voita paskollakin asella. Tätä joku vitu kentää pääsee mihin haluu. Ui saatana! Oho! Ja sit se oli tuokin. Miten se ei voi saada tuon parhaan kompo aina? Peli antaa mulle sen kompon, minkä me haluun. Voin sanoa, ettei se niin paras ilma tähtäintä oo. Vittu. No nyt se on loppu. Ei, kuhan se veti yks. En muuten tiiä onko. Ehkä on. Ehkä ei. Parempi elää pelossa. 15 minutes remaining. Oli siinä yksi panos, mutta tuota, emme ilman tähtäin pysty millään voittamaan tuota taistelua. Älä osu, älä osu, älä osu, älä osu, älä osu, älä osu. Kuolin. Niin miekin.
Kuolitko? Naatti heti alas. Oot siihen tosissa? Joo joo, naatti heti alas. Se oli ihan hyvät kamat, mulla on battlerifli. Sille. Mikä se oli? Lensin itse alas. Miten? Me vaan näin, kun ne räjähti ja sit läks. Sanotaan näin, että jäi vähän lyhyeksi. Ai saa taas, ei come on. Eli korvaa sen, minkä menettää liian aikassa. Pitäis olla sieltä jotain järkeä. Onhan tässä jotain järkeä, kun peli kostaa se mulle sille, että mulla on ollut tähtä tietysti miten pitkää aikaa. Oli pakko. Mistä? Vittu, en minä nähnyt ikinä sen omissa. Ah! Tuplasingot tuhottu! Nyt tuleekin paskaa paketissa. En mie niinku ikinä nähnyt sen omissa. Vittu, kun mä siihen nurkkaakin, niin meillä on liippu. Ei, yes, yes, yes. Tuo oli todella vituuttavaa, tiikkö. Ei, tiikin tipuis. Game over. Se riitti. Mut jos noista 30 tapoista, niin sanotaan, että se teit, niin 20 kappaletta ainakin singolla ja toiset 10 nipulla, niin aika paska. Ja seuraavaksi, mietin mikä näistä kentistä oli hyvä. Tää on hyvä kenttä. Tää on liian iso kenttä näissä uudemmissa haluaisi, mutta tää on pienempi tässä kakkosen. Se myö todettiin Pyryn kanssa pelata aiemmin. Slayer. Jaha, paskat aseet. Niin on miullakin. Ei hätää. Mie en usko sinuina. Kerrot, missä oot, niin päästään nopeammin vertaamaan. Täällähän mie ei kävele missä. Aha, selvä. Hyvä, kun mennään vaan sinun päin, se räjää. Kerkesin havaita sinun sijainnin. Ei päästy vertailemaan aseita valitettavasti. Onkohan tää kenttä ollakaan plasma, ei oo vielä tullut vasta. Se vaihaa! Ah! Ei kuulaa. Ei suostunut vaihtaa aseita.
pieni. Se ei kannata. Pääsee myrkkykasvut ilmoille. Alkaa tulla damaake. Miten se aina löydätkyy tolleen niinku? Eiks Patterifikin ole kiva, kun se tolleen työntää samalla, kun sillä ampuu? Mut toi on jotenkin jännä. Mie vittu käy koko mapi ei mitään, sit jatkaa yhtäkkiä aina sedäs. Jostain se tietää aina, missä mie on. Nimenomaan. Se on kato sitä mappitietämystä. Alkoi löytymään plasmojakin viime, kun tarpeeksi pitkään haravoi kenttä. Näin liian myöhään, mikä ase sulla on. Miten se sinne pääsit, kun tossa ajas? Sillä sinun shotilla. Jos olet siellä seinään, niin se ehti mut suoraan tänne ylös. Ei vituussa voi. Joo. Kaikki on recordingissa. Ihan vitu helppoa hiirilläkö tähtäntä. Ei ole minkäänlaista taimaisesti. On se vähän kuin ei tiedä, niin kuin minne suuntaan pitää mun kyllä vähän vaikuttaa asioita. Ai saatana, kun sattuu. Ei sinne saa mennä, huijari. Tämä on kuule alkuperäisen Halo 2 parhaimmistoa paikkoja. Millä se tapoi? Tingon. Plasmaisella single. Hei! Mun yläpaikka on rikottu. Ei, se ei vaan kuole meihin. Niin melkein kuoli välkytti punaisella. Me olin itse asiassa varma, että me hävisin tuon taistelun. Oli pakko spämmi kaikki panokset. Mie en tykkää siitä chestit sinne yläpaikkaan menemisen, kun sä kavot sen tolopan. Todellakin. Ei vaan vittu, kun ei vittu vaihava. Tai niinku lataa, sit tulee pieni osuma, se ottaa se pois, sit taas
pieni osuma, saa aikaa taas uudestaan lataamaan. Tää vittu taako vituttamaan. Aha, enevää. En mielestä. Oi ilman tähtäintä. Ikinä nähnyt. Hedu. Hedu ilman tähtäintä. Ei me olla se paska ohjustyppi. Ruteisot. Eikö se ole kivaa? Miten koomiset sä sut sille paskaliittees? Ei vittu ihaa kerenny ampuu! Ha! Unohi ruumi. Ihanaa, kosta suloinen. Tuo on tuttu tunne, kun unohtaa ton ruumi. Se on täs modessa ihan perus. Kävelee vaan siihen, mihin varmasti kuolee ainakin ilman shieldeä. Ha. Julli täydellinen ase, niin puu vastannut mitään tehtävissä. Lisäksi mulla ei ollut tähtäintä. Aina kun mä näkevinä sut jossain, sit jos se tookkas siellä, mikä nä selää sinun päin, niin sitten käy hyvin. Vittu! Sama paska. Aha, selvä. Huomannut ajoissa. Vittu, mihin se läks? Ei se tappu sen läpi. Miten se... Minulla on pakko kysyä. Jos se ennät tulee 2 kilometrin päähän, miten se pystyt tiettyyn kohtaan laskeutumaan? Emme pystykään. Me oltiin siihen taivaan hitboxiin. Me käytämme sellaisen niin korkealle, että me osuin siihen niin kuin skyboxin ylimpään kohtaan. Että mennään voi lentää korkeammalle. Se pysäyttää mut ja tiputtaa suoraan siihen kohtaan. Ei sitä pystykään valitsemaan yhtä. Pääsit pakoon. Tällähän me sinun ekaksikin ammut.
Hyvä, kun tuolla näkymättömyys löytyy täältä keskeltä kenttää. Se on lentänyt näissä räjäyksissä, se on ihan eripaksi kuin mihisessä päivänä tässä kentässä normaalisti. Jos saa se lentää jomman, kun mä naamaan sille toinen, vaan saa se suoraan. Tosi ulottuvuo. Ei vähän katoukseen seisot siellä paikalla, että sulla on varmaan se nippu. Nyt tuli ilmanen tappu. Oho. Sellainen perustavalaatuinen ongelma, olisi ottanut niitä kulkuneet, mutta joku oli hävittänyt ne kaikki. Ei, ne on hävinnyt. Ne on vaan siirtynyt toiseen kohteeseen. Nimenomaan hävittänyt ne kaikki. Oho! Ha! Sinne meni sitten valomekkaa snipu. Hittu, näks kovaa? Ei mitään, mie jää seinään jumiin. Niin, mie näin, sehän siinä just siihen samaan, mistä mie puhuin. Jos siellä näet liian kovaan siellä näkymättömään seinäkin, niin se on just se, mistä mie puhuin. Huomasin jännän efektin. No. FPS muuttuu, kun hyppää ghosti. Tai FPS, kun tosis FOV. Ei saatana, se on siellä. Vittu. Ja unohin ruumi. Kuoitko? Joo, me kävin suoraan siihen ruumiin päälle. Vanhasta tottumuksesta. Ankee meininki. Ei näillä mitään te. Ei! Ha. En myöskään kerännyt sitä ruumista karkuun. Me olin tyytynyt, me saamme paremmat aseet. Toki vähän niin hauskaa. Jee, pam! Vittu, siulakin oli! Ha! Come on! En myös noinkaan vajennut tähtäille, jos mä olisin tiennyt. 15 minutes remaining. Mistä siellä ammuin? Nyt mie... Ihan miksi samasta siellä paikasta kuin äskenkin. Ihan miksi samasta paikasta. Varma ne on. Olin liikkunut 7 metriä. Eikö se ole mukaan tee mitään tuolta etäisyydellä? Ei se ainakaan osuunut. Saattaa sillä tehdä, jos se osuu. Nyt sä oot siellä epäreiluspaikassa. Voi vittu. Itsehän se muuttaa ne koko ajan laitot.
Hitto, mä katsoin sinne suuntaan varmaan niinku minuutin putkeen, sit mä käyn just katsoa tot jossain muualla, niin paska. Missä mio? Et se mitä tohokaa kuo. Ei muuten mulla ole laskettu suoraan. Ei mulla ollut panoksi. Toinen laskettu suoraan sun päälle, hyvä. Loppuks sultikin panokset sit snippuusta vai mitä tapaa? Eikö se suhaa? Oi vittu! Tuletkin siellä. Hyvä kun just laskeutuu turvallisesti, kääntyy katto, niin fush, tulee sieltä perästä jo. Mikä hitospäiväni toi nyt oli? Et se muka kuollu. Ei. Ihme kyllä. Nyt kärkäsi katsoa mikä kakkososa on. Ei tuo, tuo kakkososan mittari. Se on oikeesti hyödyttömin piiloutuva asia, kun sen vaan tarkistaa. Mm. Siis se on se, että jos jotain puuttuu, niin se on se paras, mikä voi puuttua. Oho, hyvin osui. Vittu mikäs päivä niin. Kyllä se riitti. Ei jumalauta näkyy mun asettika se. Come on, tiikeri. No niin kuin maailman turhemmat aseet, part 4. Suicide. Miksi? Heitin granaatin, niin semmonen metallipönttöleen snaamaa ei tappunut. Mie luulen, että se oli tahallinen, kun mie hyökkään niin hyvää lasseja tai jotain. Nyt sit onhan vitusti löytyy sit valomiksi, kun se ei ole mut tänne. No vittu tän paskan kanssa. Tää on ihan paskat nää mekaaniikat. Siis tässä ei jos missään paskat pelimekaaniikat. No, varsinkin noitten hyppyjen suhteen. Ne emme tiedä, tää on vanha hyvä peli. On tässä 2004 pelistä, saa hittoo hyvää ohjaus, jos minulta kysytään. Jos mietit, että 2000-luvulla tuli vielä pleikkari ykkösen pelejä tai 2004, niin miten laadukas tää siihen nähden on? Vittu se ei tiesi, missä me tässä nyt osu, kun ei oo vittu. No kai mie ei nyt tiedä, missä jotkut sun aset tulee seinän läpi. Ei, kun ei minulla ole tähtä, että minä tiedä yhtään, missä on keskikohta. En mitä, meikin olisi vähän siedettävästi ilman tähtä, mutta ei se niin paha ole. Totta kai no, se helpottaa. Sinulla on ihan helvetin moni aimaassa. No ei se siihen vaikuta, se tähtäimen puuttuminen vaikuttaa samalla tavalla, oli aimaassa tai ei. Ei nyt löydy.
Ei, ei vaan voi kuolla. Air Strike. Ei taas. Minulla on nyt neljäs kerta putkeen, kun puuttuu tähtää. Eli riippuu aseista, jos on joku tuota battleri, niin kyllä sillä pärjää vielä vaikka juttu, mutta tuota... En mies. Vittes yrit. Ois kannattanut. Ei vittu, mut taas puuttuu tähtää. Ei tässä ole mitään järkeä, minun puuttuu tähtää kaiken. Viides kerta putkeen. Vähän hauska, kun se puuttu. No ei silloin, kun se tulee koko ajan. No minä ainakin nautin. Mm-hmm. Vittu! Sinne haluun. Taas nipu, come on! Oman natti! No, selvä. Taas minut puuttuu tähtä, ei jumalau! Siis nipu on oikeastaan ainut ase, missä se haittaa. Kyllä se palterikin häiritsee, mutta silloinhan tarpeeksi helppoa ampuilla. Ai saatana! Jos et ole vielä hokaassa, niin minulla olette yli tunti ollut panoksen panosta. Vittu et lentää. Vittu kun ei kuole. Tuossa se valo meikan kaksi mennä. On se siellä. Auto räjähti silmille. Otui sinne. Joo, minulla on ollut yli tunti ollut panoksen, niin oli ihan mielenkiintoista. Kyllä sen katsotaan rannalta kerkästä. No, oota sinne. Oot sieltä. Letsi oot täällä. Missä? Täällä rannalla, missä mä äsken tappeltiin. Ah! Saanko me molemmat tapos? Joo. Nyt riittää. Meinaatko? Joo, tässä on jo puolitoista tuntia pelaat. Tunti 9 minuutti. No, kuitenkin. Capture ei valehtele. Joo, todennäköisesti se puolitoista tuntia se, missä on se säätö aika mukaan luettu.